Heippa jälleen ja tervetuloa tänne Naurattava elämä YouTube-kanavalle. Minä olen Tarja ja sitten täällä on... Laura. Ja sitten täällä on... Sitten täällä on. Meillä on vieraana täällä tänään Rami Mähkä. Ja tervetuloa. Ihanaa, että ollaan saatu sinutkin tähän meidän... Mikäs tämä nyt tämä sarjan nimi taas olikaan? Vieraana. Aamukaavilla. Ei kannata ihmetellä. Mutta joka tapauksessa saat esitellä nyt vähän itseäsi siinä, että mitä sä oikeasti niin kuin teet? Ja miksi sä oot sekaantunut nauruun? Joo, ensinnäkin kiitos. Tosi kiva olla mukana. Kiitos kutsusta. Ja tosiaan Rami Mähkä. Ja olen Turun yliopiston mediakulttuurin dosentti, työskentelen tällä hetkellä digitaalisen kulttuurin yliopisto-opettajana Turun yliopistossa tai Porin yliopistokeskuksessa. Minulla on sen tausta kuitenkin, mä olen historian tutkija alun perin, ja mä olen tehnyt aikanaan väitöskirjan Monty Pythonin historiallisesta komediasta. Ja sitä, sen monivuotisen prosessin aikana nämä kaikki niin kuin huumoriin ja komediaan liittyvät kysymykset, niin kuin niitä joutuisi perkaamaan hyvin syvällisesti ja laajalti ja paljon itseäni viisaampien ihmisten avulla. Heidän tuotoksensa avulla, ja siellä tuli tosi paljon näkökulmia tähän niin kuin huumorin ja komedian erilaisiin kysymyksiin, että sellaisiin sosiaalisiin, kulttuurisiin ja yhteiskunnallisiin merkityksiin ja käyttötapoihin. Ja nimenomaan juuri nyt tästä naurun näkökulmasta, että miksi me ihmiset, tai mille me oikeasti niin kuin nauretaan. Niin kuin, naurullahan on pitkä historia, niin ilmeisesti yhtä kauan kuin on ihminen ollut olemassa, on ollut jonkunnäköinen nauru, jota on sitten tutkittukin. Laura tietää tästä enemmän kuin Laura. Perehtyy näihin tutkimuksiin enemmän. Mutta kun sä olet huumoritutkijan tittelilläkin ollut, niin kerros vähän sun näkökulmia tähän nauruun. Että mille me ihmiset nauramme? Toivottavasti hieno, kun sä viittasit tähän niin pitkään historiaa ja jotenkin niin kuin, silleen, täysin niin fasinova ajatella, että kuka on ensimmäinen ihminen, kun on nauranut. Et onko se, niin kuin, se on tullut varmasti niin kuin, yhtään niin kuin, miettimättä. Ja sit siitä on kuitenkin muistettava se, että se on niin selvästikin tämmöinen niin refleksi johonkin. Mutta totta kai mitä pidemmällä ihmisyhteisöt on kehittynyt, elänyt yhdessä ja muodostunut tapoja, tapakulttuureja, tämmöisiä moraalikoodistoja, eettisiä koodistoja, sosiaalisia hierarkioita. Ja niin edelleen, niin totta kai se naurukin on tavallaan se on niin kuin vakiintunut erilaisiin tämmöisiin käyttöyhteyksiin tai asiayhteyksiin, niin sillä on monia erilaisia funktioita. Se on niin kuin huumorin taju, mikä niin kuin naurattaa meitä. Et onko se tosiaan se, että joku kompastuu ja mieluummin tämmöinen joku niin kuin korkeammassa asemassa oleva henkilö, vaikka toi joku kuningas tai heimopäällikkö, patsasta tai tärkeän näköisenä ja kompastuu johonkin, kuurakko lentää naamalleen, niin onko nämä alamaiset tai heimolaiset nauranut sille? Se on mahdoton tietää, koska kuitenkin me odotetaan niin lähteä sitä käsin lähestymään tämmöisiä kysymyksiä niin historiallisesti. Mutta nykypäivänä se varmasti niin naurattaisi, koska me ollaan tultu siihen, että ne sosiaaliset niin kuin, hierarkiat ja niin kuin, tämmöisen niin kuin, tavallaan seremoniallisuuskin, mikä liittyy niin moniin meidän kulttuurisiin käytäntöihin, niin just tämmöinen kuningas tai kuningatar ei saa kaatua. Se on niin kuin, se niin kuin tavallaan vie sitä arvovaltaa jollain tavalla, että meidän johtaja onkin niin kuin kömpelys. Ja tämä on tietysti yksi tämmöinen, ja sitten lähdetään niin kuin valtakysymys ja tosiaan tämmöinen niin kuin hierarkkisuus, niin tämmöinen nauru toimii semmoisessa tapauksessa varmaan tämmöisen niin kuin varaventtilinä, että mä en saa nauraa tuolle valtaa pitävälle muuten, mutta jos se vahingossa vaikka tosiaan kompastuu tai tekee muuta tämmöistä huvittavaa, niin sitten se on, niin kuin, se on niin kuin luontainen reaktio, että nyt mä saan, tai se nauru vaan tulee sieltä itsestään, että on varmaan monista sitä joutunut niin peittelemäänkin, että ehkä on monia tämmöisiä valtakuntia esimerkiksi ollut, missä on niin vähemmän ymmärtävänä hallitsija, niin siinä äkkiä nuppi irti, jos sillä nauraa julkisesti. Että ehkä sitten se myöskin nauru on myöskin osin tämmöisissä tilanteissa semmoista, niin kuin, sitä harrastan tavallaan se vähän niin kuin piilossakin, ja niin kuin yksityisessä elämässä, ei niinkään julkisesti. Tässä on taas uusi tämmöinen aspekti niin kuin tähän huumorin niin kuin jäsentämiseen meidän kulttuurissa, yhteiskunnassa on se, että mikä osa sitten voi olla niin kuin julkista, niin julkisesti niin niin voi nauraa julkisesti, ja millä asioilla voi nauraa vaan niin kuin yksityiselämässä tai suljettujen ovien takana. Tämmöisiä kysymyksiä tosiaan, näitä on valtava määrä, että jos sulla on joku tarkempi niin aihe heittää, niin mä erittäin kiitollinen, koska muuten mä
tämä on 3 tunnin päästäkin. Mä jatkan tämän monologiaa ja ei ole päästy puusta pitkälle. No mutta mitä sä siinä tutkimuksessa, kun sä tutkit näitä Monty Pythonin elokuvia ja sitä huumoria, niin mikä siellä oli sellainen, mikä nauratti? No tämä on niin kuin Monty Pythonille varsinkin, kun heistähän niin kuin 5/6 oli niin kuin brittejä, englantilaisia, yksi velslainen, niin he nimenomaan tulee tämmöiset, niin kuin, missä on niin kuin luokka ja tämmöiset sosiaaliset rajat on hyvin tarkkoja, ja tämmöinen niin kuin huumori, ehkä sen takia, jos niin kuin, mehän yhdistetään britit, englantilaiset, me yhdistetään nimenomaan niin kuin yksi attribuutti, mitä me yhdistetään, ei ole niin kuin huumorintaju. Ja se varmaan tulee osittain just tästä, ja näissä elokuvissa naurataan just ne niin kuninkaille, tässä Brianin elämässä, mikä kertoo tämmöisestä niin kuin Jeesuksen aikalaishahmosta, niin jos Pilatukselle, ja tämmöisen hyvin niin kuin infantiilillakin niin kuin keinoille, että esimerkiksi tällä, niin kuin tällä Pontius Pilatuksen hahmolla on tässä elokuvassa niin kuin ärvika, ja sitten hän niin kuin valtavasti niin kuin huumorin. Nykyään me ehkä naurattaisiin sille, että niin kuin tavallaan tehdään pilkkaa jonkun toisen, niin kuin, tosiaan vaikka R-viasta tai tämmöisestä, mutta että silloin se on ollut vielä ihan okei, ja nimenomaan se, että se on niin kuin tämmöinen, niin kuin sen, se on niin kuin sen johtajahahmo. Että jos se olisi niin kuin tämmöinen tavallisen rahvaan jäsen, niin sitten sen niin kuin puhevies ei olisikaan mitään hauskaa. Mutta se on just se päällikkö, ja joka on tämmöinen hyvin niin kuin pompöösi ja seremoniallinen, ja sitten niin kuin tahallaan nämä alaiset laittaa sen niin kuin käyttämään sanoja, missä on ääre, ja sitten nauraa sen päälle. Ja tosiaan tämmöinen hyvin, niin se on niin kuin, se on niin kuin brittihuumori hyvin leimallisesti, niin se on tosiaan tämä sosiaaliset lokkerot ja konventiot, niin ne on ne, mihin ne perustuu ne monien niiden vitsien toimivuus. Ja toinen on tietysti, mikä Monty Python on niin kuin tavallaan tämmöisen niin kuin surrealismin ja arkipäiväisen kohtaaminen on niin kuin tosi tärkeää. Ja siellä saattaa tosi esimerkiksi pätkiä, niin kuin, missä toi on keskeiset ritarit miekkailee ja toinen lyö toiselta käden irti ja sanoo, niin kuin, että okei, että hyvin taisteltu, niin kuin, että eikö ole tässä, niin tämäkin käsi löyty irti, niin ihan niin kuin pokerina, vaan se, että mitä tapahtunut, pieni naarmu tuli vaan. Sitten loppujen lopuksi niin kuin se pilkotaan ihan palasiksi se toinen ritari, ja koko ajan se vaan vähättelee, että ei tässä mitään hätää ole, että tuu tänne näin, että mä puren sulta jalan irti, kun sillä ei näy yhtään raaja itsellä. Siis tämmöistä absurdia, hullua, että missä niin kuin, tavallaan tämmöisen niin kuin, brutaalin miekkataistelun, niin sitten se käännetään täysin ympäristö, että se on niin kuin naurettavaa tämmöisellä niin kuin sanailulla. Siellä on siis Monty Python, niin se on todella niin kuin älykästä ja monitasosta. Että ei siellä voi sanoa, että mitkä ne tavallaan ne tietyt aiheet, vaan niin kuin, että he on niin kuin keksinyt vaan hauskoja juttuja, ne pistänyt peräkkäin ja niin se on eri aspekteja, millä nauraa. Ja yksi, mikä meitä naurattaa, se me tunnistetaan tavallaan, mihin se, kun puhutaan tästä elokuvista tämmöisestä, näin me tunnistetaan tavallaan, että ne parodioi tämmöisiä niin kuin vakavia elokuvia. Vakavia elokuvia kesken ritareista tai kuninkaista, ja sitten toisaalta vakavia elokuvia niin kuin esimerkiksi niin kuin Uuden testamentin teemoista tai Jeesuksen elämästä. Niitä on tuotettu paljon. Me tunnistetaan niin kuin ne parodian kohteet. Että tässä nyt tehdään pilkkaa siitä elokuvasta, ei siis Jeesuksesta, vaan Jeesuksesta tehdyistä elokuvista. Ja sitten se tuo siihen semmoisen niin kuin hyväksyttävän aspektin, että se voikin nauraa. Ja tavallaan, että ristinaulitsemisesta, missä ei ole mitään hauskaa itsessään, siitä voi olla hauskaa, koska me tunnistetaan se ristinaulitsemisen teema niistä vanhemmista antiikki- ja raamattuelokuvista. Ja silloinkin mahdollista nauraa sille, siinä nauretaan sille elokuvalliselle tavalle esittää se vakava asia. Ei niinkään sille vakavalle asialle kuin joku hirvittävä niin kuin kuolemantuomio, joku ristinaulitseminen, joka kuulostaa tosi häijyltä. Niin me ei nauretakaan sille. Me nauretaankin sille niille elokuville, jotka on tehty niistä aiheista. Että se on myös sellainen mediaalisuus on tärkeä näissä. Ja kaikessa huumorissa on se, me tunnistetaan se huumori jollain tietyillä mittareilla, niin sitten me pystytään nauramaan sille. Eli siis niin periaatteessa on mitään uutta auringonnaama sinänsä, koska just jos ajatellaan, niin siis se Aristoteleen naurufilosofia, mitä mekin käsiteltiin kirjassa, niin siinähän oli justiin siis se, että ensinnäkin tämä, että nauretaan, kun toinen kaatuu. Niin siinähän oli justiin tämä vahingonilo, niin siitähän puhuttiin. Ja sitten myöskin justiin tämä, että kun tapahtuu jotain tosi kummallista yhtäkkiä, niin sitten sille nauretaan. Eli voidaanko ajatella toisaalta, että tämmöinen niin kuin naurun kohteet ja huumori, niin onko ne muuttunut tässä niin kuin vuosituhansien aikana oikeasti mihinkään? Niin, mä en mä usko, että perusasiat on. Että tosiaan niin kuin sanoit, mä niin kuin arvostelen niin kuin argumentit tänä päivänäkin.
Ja ne myös pätee, niin kuin tässä, niin kuin, että jos kääntäisi toisinpäin, että kun hän niin kuin tutkii niin kuin tragediaa ja draamaa niin kuin antiikin Kreikassa, niin samaten varmaan näin draaman, että sen vakavin tarinoihin, niin kuin niissä tavallaan, että mitkä niin kuin teemat niissä vetoo meihin, että niin kuin rakkaus, kosto, kaikki tämmöiset, niin en usko, että nekään sen on muuttunut. Jos ihmisen niin kuin perusluonne on niin kuin muuttunut niin kauheasti tässä vuosituhansien aikana, että sitten samaten just niin kuin sanoit, ne nauru, että tavallaan mitkä ne lähteet on, että tosiaan mitkä on ne psykologiset tai kulttuuriset niin kuin, kriteerit tai semmoiset niin kuin oikeastaan herättimet, mitkä saa meidät nauramaan, niin ne ei välttämättä ole kyllä tosiaan muuttunut niin kauheasti. Et mulla ehkä niin kuin, me halutaan ehkä ajatella nykyihmisinä, että mikä on aika tyypillinen ajatus meille, että me jotenkin tiedetään enemmän maailmasta, ihmisyydestä ja niin poispäin, koska me ollaan niin kuin, tavallaan, että meillä on niin kuin teknologinen edistys ja meillä on pitkä historian kirjoitus ja tämmöiset, mulla jotenkin niin kuin, tunnetaan niin kuin ihmisyyttä paremmin kuin menneisyyden ihmiset, mutta en mä välttämättä usko siihen. Mä uskon, että se ihmisen niin perusluonne on kuitenkin sama hyvin pitkälti ja sen takia just nämä, niin kuin, nämä naurun syytkin, että mikä se naurulla aukaisee ja niin poispäin. En usko, että ne on välttämättä muuttunut juurikaan. Kumpaa naurua se, jos ajatellaan näin, että kun me nauretaan niin kuin toisten epäonnistumiselle, toisten niin kuin kompuroineelle ja muulle, niin kumman naurun puolelle se sun mielestä menee? Onko se niin kuin pilkkanauru vai onko se hyvä tahtoista nauru? Toi on erittäin hyvä kysymys, koska toi nimenomaan just tommoisen niin kuin toisen epäonnistumiselle tai mokalle tai tommoiselle nauraminen, niin sitä kutsutaan niin kuin tämmöiseksi niin kuin huumorin ylemmyysteoriaksi. Se tarkoittaa sitä, että sillä hetkellä, kun esimerkiksi vaikka sä nauraisit mulle, että kun mä vaikka nyt esimerkiksi kaatuisin tässä vahingossa selällä ja kestän kuvauksen, niin sä nauraisit sillä, niin se johtuu siitä, että ei niinkään siitä, että se olisi pahan tahtoista se nauru, vaan sitä, että sä saurat sillä, että olipas toi tohelo, että kesken tämmöisen niin kuin kuvauksen yhtäkkiä se vetää nupparit tuonne. Ja tästähän on esimerkiksi paljon esimerkkejä, just, että uutisten lukija saattaa kaatua, niin YouTubesta löytyy ne pätkät, ja niitä katsotaan niin kuin älyttömän monta kertaa, niin silloin nauretaan. Vaan sen takia, että se toheloi paikassa, missä ei pitäisi toheloida. Tämä huumori-ilmastori tarkoittaa sitä, että vaikka me ei ajatella sitä asiaa sillä hetkellä, tai meillä ei ole mitenkään tietoisia siitä, niin tavallaan hetkellä sitten me ruvetaan nauraamaan sille, että nauraamaan esimerkiksi, sä katsot nauraamaan sille, kun mä kaadun tästä yhtäkkiä, niin sä oot silleen, että sä asut itse tavallaan mun yläpuolella. Että niinku, et onpas toi tohelo, vaikka se tarkoittaa sitä niinku tietoisesti, mutta se nauru tulee nimenomaan siitä. Ja usein niinku huumorissa on kyse siitä, että siinä on aina tämmöinen, niinku, siinä mielessä voidaan sanoa niinku pahantahtoinen, ivallinen aspekti. Että nimenomaan se, että kun mä nauran jollekulle, niin mä asetan itteni siinä hetkessä, siinä asiayhteydessä, siinä tilanteessa, hetkellisesti itseni sen yläpuolelle. Ja sama homma, että taas kun se toinen seuraavassa hetkessä nauraisi mun jollekin, tekoiselle, tekemättä jättämiselle, toheloonille, niin se asettaa taas niin kuin hetkellisesti itsensä mun yläpuolelle. Ja tälle perustuu niin kuin hyvin pitkälti, niin miten huumori toimii. Ja myöskin se, että miten me naurattaa se, että jos tosiaan se kuningas kompastuu siihen leopardin nahkaviittaan, niin se on niin kuin hauskaa, koska sillä hetkellä me ollaan niin kuin tavallaan se, että sillä hetkellä se on niin kuin tohelompi ja tyhmempi ja huonompi kuin me, vaan se sekunnin, vaikka se olisi muuten niin kuin yhteiskunnan huipulla. Eli siinä on kysymys, onko tästä niin kuin on totta kai on ihmisiä, jotka voidaan sanoa, että on niin vahingon ilo itsessään. Mutta mun mielestä siinä on enemmän kyse, kun sä naurat jollekin. Siinähän on niin kuin kaksi eroa, jos ajattelet, että sitä nauru. Minusta nauru on, että jos on tosiaan niin kuin, että jos on niin vahingon iloa, niin eikö se ole vähän niin kuin enemmänkin se vinohymy? Tulee vinoi. Jos taas joku vetää niin kuin nuppaa, että sä naurat sillä täysin, niin kuin hohotat oikein. Niin siinä on kysymys nimenomaan tästä niin kuin jälkimmäisestä, missä on tämmöinen niin kuin hetkellinen ylemmyyden tai sellainen niin kuin tilanne, missä olet hetkellisesti sosiaalisesti korkeammalla kuin se siinä tilanteessa. Mutta en usko, että se on niin kuin pahantahtoista. Minusta se on niin kuin refleksi. Se on refleksi. Minusta jokainen ihminen ymmärretään, että me ollaan niin kuin itsekin välillä naurun kohde. Eli sekin tavallaan antaa meille oikeuden nauraa muille, koska meillekin naurataan joskus. Eli siis siinä periaatteessa siis se, kun se tulee reaktiona, niin silloin se on niin kuin sitä hyväntahtoisempaa ja sitä. Mutta sitten jos sä meet siihen, toinen kaatuu, sitten sä meet ja osoitat sormilla, että ha ha ha, sitten se muuttuu niin kuin sitten pilkkanauruksi ja se lakkaa olemasta enää reaktio, vaan sitten siihen varmaan tarvitsee enempi sitä, että minä haluan nauraa, koska tuolle sattui. Joo, toi on hyvä, toi on tosi hyvä, tosi hyvin tuota sanottu. Mä olen samaa mieltä. Joo, koska mä ajattelen myös sen, että tuskin me niin kuin tuollaisessa tapauksessa, niin
tuskin kovinkaan moni ihminen oikeasti ajattelee, että olenpas nyt yläpuolella, että onpas toi nyt todella. Vaan se tulee nimenomaan, se tulee alitajunnassa, se tulee sieltä ihan niin kuin tuolta takaraivosta, että ei, sitä ei niin kuin mietitä. Ja sen takia se on nimenomaan juuri reaktio. Joo, joo, ihan samaa mieltä. Siinä on vielä se, niin kuin, tavallaan, että meillä on se tietoisuus siitä, että tosiaan niin kuin sanoin, että tavallaan että olisi voinut sattua meillekin. Kyllä. Läsnä siinä aina. Että ihan totta, joo. Se reaktio tavallaan, että se on niin kuin tahdoton. Mutta se on rakentunut kuitenkin verran paljon tämmöistä niin psykologiaa, niin kuin sanoit just. Että se on semmoinen niin kuin tavallaan, että se on niin kuitenkin, vaikka usein nauru on tosiaan tahdoton, mutta toisistaan, mitä useammin nauretaan tai enemmän naureta niin vaikka niin kuin ajan saatossa, niin sen niin kuin tavallaan helpommin se just tulee sieltä se nauru. Kun se on kuitenkin jollain tavalla aina sosiaalisesti säädeltyä. Että on semmoisia tilanteita, missä tiedät, missä ei saa nauraa julkisesti. Me tiedetään ne tilanteet. Niin sen takia siellä on tiedostettu taso aina mukaan jollain tasolla. Kyllä. No nyt jos ajatellaan, että Monty Python oli silloin joskus, milloin se nyt oli, 80-luvulla? No semmoinen 60-luvun lopussa 80-luvulla. Okei. Okay. No joo. Niin tavallaan, niin kuin, ootko seurannut noita, että onko joku sellainen, joka on tavallaan niin kuin jatkanut sitä perinnettä? Että tuonut sitä vähän niin kuin tähän päivään huumoria, että nauretaanko, tehdäänkö nyt samanlaista huumoria, vai onko se huumori niin kuin erilaista, millä me nauretaan? Kyllä se on niin kuin mun mielestä niin kuin muuttunut tosi paljon. Ensinnäkin ne tosiaan, niin kuin ne kohteet, millä saa nauraa, on muuttunut valtavasti niin kuin heidän ajoistaan. Että tavallaan se humoristilus on tosi tietoista, siis semmoista, että niin kuin sosiaalisesti niin kuin tiedostavaa, että voidaan me kertoa vitsiä esimerkiksi jostain toisesta ihmisryhmästä, niin siitä on tullut nykyään tosi niin kuin semmoista tarkkaa. Ja itse asiassa Monty Pythonista John Cleese, joka on tämmöinen hyvin niin kuin suorapuheinen toi henkilö, erittäin terävä vielä, vaikka hänkin on yli 80, niin hän on toistuvasti niin kuin heittää terävää kommenttia. Ja yksi, mitä hän niin kuin valittelee, on se, että hänen mielestä niin kuin huumori on tavallaan niin kuin tuhoutumassa kokonaan. Ja sen syynä on just se, että pitää koko ajan niin tarkkana, ettei vaan loukkaa ketään. Ja tämmöinen niin kuin tavallaan, ja siis eikä tämmöistä niin kuin loukkaamista tarkoita niin kuin semmoista niin kuin ivallista loukkaamista, vaan just se, niin kuin, että ei tule semmoista vaikutelmaa, että tuo nauraa niin kuin meillä jostain tietystä syystä. Niin hän sanoi, että hän on tosi pessimistinen, ehkä se on niin kuin vanhemman ihmisen niin kuin pessimismi tosiaan, mutta hän heitti semmoisen, niin kuin, että poliittinen korrektuus on loppujen lopuksi niin kuin tuhoamaan huumorin kokonaan. Mutta se on ehkä vähän liioittelua. Ja ehkä mun mielestä enemmänkin niin kuin huumori siirtynyt tämmöisiin niin kuin tarkempiin sosiaalisiin tilanteisiin, missä tavallaan ihmiset kokee olevan samaa niin kuin ryhmää, vaikka sosiaalisesti, ideologisilta tai poliittiset mielipiteet, ne vitsailee keskenään niistä muista tyypeistä. Ja sitten taas toiset niin kuin vitsailee näistä. Ja se on hyvin selvästi nähty esimerkiksi niin kuin sosiaalisessa mediassa. Että jos niin kuin huomaa, että tietyt niin kuin munkin Facebook-kaverit, jotka on niin kuin saman niin kuin henkisiä tai vähän niin kuin yhteiskunnasta asioista samaa mieltä, niin ne naureskelee keskenään jollekin toiselle porukalle. Sitten se toinen porukka naureskelee toi keskenään näille äsken mainituille, ja siinä on syntynyt semmoinen niin kuin tarkka koodisto. Mun mielestä vaikka sosiaalinen media ja muuten sitten sanotaan, että se niin kuin tavallaan on rappioittunut niin kuin tapakulttuuria, mutta tässä kohtaa se on mielestäni niin itse asiassa niin jotenkin silleen, että se onkin mennyt siihen, että nämä tietyt tyypit ei mene sekaan sinne toisten vitsailuun, koska sitten tulee vaan riita. Niin kuin tavallaan, että siis ylipäätään siis sosiaalinen media niin kuin ohjaa me kulttuuri koko ajan siihen suuntaan, että tavallaan niin kuin yhä enemmän niin kuin samanmieliset ihmiset kasantuu yhteen. Ja niin kuin nimenomaan, että muita ihmisiä ei halutakaan sinne. Ja siellä niin kuin tapahtuu suurin osa tästä huumorista. Ja se on erittäin sellaista nähtävissä sosiaalisen median niin kuin eri alustoilla, missä itsekin tulee paljon niin kuin toimittua. Et se on niin kuin sillä, että se on niin kuin niin ilmiselvää, että se huumori tavallaan jo, vaikka sanotaan, että huumori on niin kuin vähentynyt tavallaan, niin se on vähentynyt niin kuin mediassa ja tämmöisellä niin kuin yleisellä tasolla, mutta en usko, että se määrällisesti on, vaan se on nimenomaan niin kuin ryhmäytynyt. Joo. Niin, koska tuossahan justiin, mä rupesin itse miettimään just, että onkohan se ollut sitten, niin kuin, että se on enempi ollut sitä, että nauretaan eri ihmisryhmille, jos nyt viitataan esimerkiksi Pirkka-Pekka Peteliukseen ja muuta tällä lailla. Mutta se, että mut sitten, et nykyään varmaan sitä ajatellaan mieluummin just, että ei niinkään sitten sille niin kuin ihmisryhmälle,
Mutta entä sitten, jos et voidaan nykyään ehkä enempi nauraa sitten niin kuin ideologioille tai muille tämmöisille, että esimerkiksi mun mielestä on tervettä yhteiskunnassa, jos esimerkiksi poliitikoille tai heidän, niin kuin, et varsinkin jos valtaa pitävistä voi heittää vitsiä, voi heittää huumoria, mun mielestä se on niin kuin hirveän hyvä mittari sille, että onko yhteiskunta esimerkiksi terve. Koska nyt on näkynyt esimerkiksi näitä, että Kaukoidässä ja tuolla, niin niitä on sitten näitä, jotka on tehnyt vitsiä valtaa pitävistä, niin niitä on sitten heitetty vankilaan. Et se menee varmaan sitten enempi tähän, että sitten ruvetaan pohtimaan enempi tämmöistä, että nauretaan ideologioille ja päätöksille ja politiikalle ja tämmöisille, että nyt jätetään sitten ne ihmisryhmät enempi sitten rauhaan. Että ei enää kehdata nauraa niin kuin jollekin ihmisryhmälle. Nyt on hyvin sanottu. Siis ja varmasti näin. Totta kai se onkin ihan hyvä tavallaan, että se huumori kohdistuu siihen niin kuin politiikkaan, eikä kenenkään tosiaan niin kuin ihmiseen tai tiettyihin ihmisryhmiin, vaan että se olisi niin kuin nimenomaan totta. Mutta kyllä tässä on nähtävissä sama ilmiö, että, niin kuin, että näkee, että jos jonkun tämmöisen vaikka johtavan suomalaispoliitikon tekemisistä tai tekemättä jättämisistä niin kuin heitä vitsiä, niin sillä nauraa ne, jotka ei ole sen äänestä sitä politiikkoa koskaan. Ja sama toisinpäin, että kyllä tämä on niin nähtävissä selvästi, että huumori, se on tullut semmoista, että huumori on soveliasta yhteiskunnallista kritiikkiä silloin, kun sä oot samaa mieltä. Jos sä eri mieltä, niin se on mautonta. Tämmöinen kehityskulku on niin kuin täysin selvä niin kuin ollut ainakin viimeisen 10 vuotta. Millekähän sitä sitten voi enää nauraa? No tätä John Cleese oli niin kuin siitä oli huolestunut, voiko se aina nauraa kohta millekään. Mutta se on tosiaan niin kuin muuttunut tämmöiseksi, että tavallaan, että niin kuin, totta kai hän on niin kuin eri niin kuin siinä mielessä kontekstissa kuin me. Että hän on tehnyt niin kuin siis televisiossa niin kuin elokuvassa tätä. Ja tavallaan, että se on sitten vaan laitettu sinne BBClle pyörimään, niin se on sitten ihan tästä viittiin kattoon. Niin se on niin kuin tavallaan tehty kaikki, niin kuin se yksi ohjelma tehty koko yleisölle kerralla. Ja sitten vaan niin kuin sattuu sen pitämään sitä ohjelmasta, niin, niin sen mukaan valikoitu yleisö. Tietysti me ollaan tässä semmoisia, että me vitsitellaan nyt tässä teidän toi tubessa, mutta siis niin kuin toi ylipäätään, että me ollaan kuitenkin yksityishenkilöitä. Ja tavallaan me niin kuin valitaan niin kuin automaattisesti niin tilanteet, missä me vitsaillaan ja kenelle me vitsaillaan. Että et varmasti meilläkin, jokaisella meillä kolmesta on niin kuin se, että me nauriskaan tässä kolmesta jollekin asioille, ja sitten taas jokainen omissa jossain muissa selityspiireissään taas jollekin toisilla asioilla. Mitkä niin kuin sit ehkä ei naurattaisi niin kuin tätä porukkaa. No Rami, naurattaako kissavideot sinua? No mä oon nähnyt ehkä 7, että en mä havainnut niistä tämmöistä mitään. Et huumorihan siis, toihan niin kuin loistava video, loistava esimerkki tämä kissavideo, koska toinen toi. Mä en usko, että on mitään semmoista niin kuin tiettyä, niin kuin genre tai tämmöistä niin kuin formaattia tai jotain tämmöistä niin kuin ilmiötä, niin kuin vaikka kissavideot, mitkä olisi itsessään niin kuin hauska tai ei olisi hauska. Kyllä se, niin kuin se vitsi tai se hauskuus tulee jotenkin sit sisältä riippumatta siitä, että mikä on se, että onko se kissavideo vai joku toinen video vai onko se joku meemi tai onko se joku pikkalle vitsi, joka on kirjoittu niin kuin toi kirjaan. Et mä luulen, että hauskuus syntyy sit tilanteesta ja sit niin kuin tavallaan sisällöstä siinä hetkessä, että sitä ei voi niin kuin etukäteen sanoa, että mä voin nyt katsoa niin kissavideoita, todennäköisesti mä nauran, todennäköisesti mä en naura. En usko, että siinä on tämmöistä. Totta kai jos katsotaan niin kuin komediaa, vaikka pistät joku komedia tämmöisen, vaikka stand-up-koomikon, joku potpurin pyörimään jostain Netflixistä, niin kyllä sä oletat, että sua naurattaa jossain kohtaa. Totta kai se on koomikko. Mutta se ei pakaa sitä. Olen mä katsonut semmoisenkin stand-up-koomikoita, että niin kuin parin minuutin jälkeen niin kuin kylästyy, koska en naurannut kertaakaan vielä. Että se niin kuin, että jotenkin se genre tai se formaatti ei takaa naurua tai hauskuutta, vaan se tulee nimenomaan sieltä sisältä sitten. Millekä huumoritutkija nauraa? Mille sinä nauraa? En mä osaa sanoa. Ehkä tämmöinen, niin kuin, että niin itse asiassa tänään oli hauska toi mun nuori kollega tuossa, tuli Facebookissa, hän näinkin semmoista tuntaa, että hän on nyt ottanut toi hän on ruvennut stand-up-koomikoksi. Se kirjoitti sen pitkään, että miksi hän ehkä ei haluaisi olla, miksi hän haluaisi, mistä stand-up-koomikoksi hän tykkää, mistä hän ei tykkää, ja tosi pitkä postaus. En mä saa ajatella asioita, että ajat mun sitten taas haava-ainoilla juontaa 10 000.
Ja tota, se oli spontaanisti, jos nauratti mun itseä, koska se oli niin absurdi ajatus, että mä olisin jotamassa 10 000, mutta tosiaan jos ajattelee, että se olisi ihan hauskaa. Et mä rupesin, sit kun se jotain vitsaili mun takaisin, mä pistin sille, että mä aloitin just äsken harjoittelemaan jo, että tietysti, että kun se juontaja on siellä, niin se odottaisi, kun se vastauskierros on mennyt läpi, niin sitten musta seuraan 10 000. Muista sitten ohjelma. Joo, kyllä. Sitten kun oli näitä vihjeavauksia. Pyörin vieläkin, pyörin pumpimista. Okei, no mun täytyy pistää CV, että sisältä pääsemään juontamaan sitä. Mun mielestä. Ehdottomasti. Rupesin vitsailla heti siitä, millainen juontaja mä olisin. Mä olin semmoinen, että se vastauskierros on mennyt ja ohi. Ja se, niin se kysyjän kauhean jännittyneenä. Sillä, ja sitten mä olin semmoinen niin kokeilispaneeli ilman niin naamaa. Se selvisi, niin että mitä? Tiesis kaikki. Sitten mä olin semmoinen, että ei. Eikö anteeksi, että se kysyi, niin että eikö kukaan tiennyt? Niin mä olin silleen, että kaikki tiesi. Tässä ajatuksena niin tiedätkö niinku feikki niinku tota niinku sen pettynyt tai niinku semmoinen niin se on se vaan niinku kehitti sitä päässä, se rupesi nauraa sitä, vaikka siinä on mitään naurattavaa itsessään. Mutta siinä kun se rupesi pyörimään se omassa päässä, niin kun siitä itse siellä niinku sen telkkarissa siellä niinku mä rupesin miettimään koppeja, missä on ne lamput vaan ja ja tiedätkö tuossa mitään niinku hauskaa itsessään, mutta sitten kun se mieli rupeaa kehittämään sitä, niin sieltä se tulee. Ja tämä on just tämä kissavideo esimerkki, että se koskaan tiedä, että mistä nauru lähtee. Se lähtee vaan jostain. Niin kuin assosiaatioista ja niin poispäin. Niinpä, kyllä. Että kyllä me ei oma mieli pitää rakentaa se jonkunnäköinen mielikuva siitä asiasta, että esimerkiksi mitä voi tapahtua siinä tilanteessa vielä niin kuin lisää, tai että sieltähän se yleensä se nauru sitten lähtee. Että jos ajatellaan, että kun mä vedän naurujookaa, niin naurujookassa ne harjoitukset on niin kuin sinänään, niin nehän on tosi typeriä, että jos ajatellaan, että mä olin eilen just vetämässä luetoa ja sitten vedin muutaman nauruharjoituksen, että siellä oli esimerkiksi sellainen kuin muurahaisia housuissa, että kuvitellaan, että on muurahaisia housuissa, ne kutittaa ihan sikana ja naurattaa ihan hirveästi. No ei kaikki ollutkin sitä mieltä ollenkaan, että siinähän se just on, että ne samat mielikuvat ei naurata kaikkia. Et meillähän on jokaisella hyvin persoonallinen se, niin kuin, että mille me nauretaan. Et silloin kun on joku asia, että sitten pitäisi vain jokaisen niin kuin löytää se oma mielikuvansa siihen. Mutta edelleenkin, Rami, mä muistan kun sä sanoit, kun haastattelin sinua podcastiin, niin sä sanoit, että sinua ei nauru tartu, mutta edelleenkin mä oon eri mieltä sun kanssa, että ihan varmasti sinunkin nauru tarttuu. En ole nimittäin tavannut mitään ihmistä, jolle ei joskus nauru tarttuisi. Tämä on mielenkiintoinen nauru tarttuminen, että riittääkö se tavallaan, että jos vaikkapa sanotaan nyt vaikka, että sä ja Laura nauratte jollekin, ja mä olisin paikalla, mä en tiedä miltä nauratte, niin en mä kyllä usko, että mä rupean nauraa mukana. Mä ehkä niin kuin, mulla on se olo, että ehkä mä kuulen kohta tai niin kuin hauskaa, millä te nauratte. Mutta jos ette kerro koskaan sitä, niin ei se nauru itsessään. Siis sitä mä tarkoitin varmaan sille. Niin, juu, mä tiedän, joo. Mutta kun meillä Laura, kerropa sinä siitä, mikä meillä on aivoissa, se kohta, mitä oikeasti toisten nauru kutittaa. Niin sanotusti. Niin, no, harva, vaan mistä muistan, sä? Kun mä tähän hättään sen. Mutta siellähän on se joku, koska siis se kun kuulee, se liittyy nimenomaan siihen, että kun sä kuulet naurua, niin se sitä kohtaa, jotain hermokohtaa aivoissa, niin siis se ääni tekee sen, että sä rupeat niin kuin nauramaan. Mutta se on nimenomaan siis se, että siis siihen tulee se semmoinen. Mutta todennäköisesti tämä kohtaus, mitä sä kuvaat siinä, että jos me nauretaan Tarjan kanssa, sä et tiedä, mistä me nauretaan, niin sitä siinä saattaa tulla just se semmoinen niinku, vähän semmoinen hölmöfiilis. Niinku mutta jos sä näet esimerkiksi, että jossain metrossa joku nauraa aivan vääränä, niin kuin siinä yhdessä videossa, se mies vaan rupeaa nauramaan niinku, siis siinä videossa, vaan nauraa metrossa, niin että jos kun se nauraa yksinään, niin ehkä se rupeaa niin kuin tarttuu se nauru, koska sitten siinä rupeaa naurattaa se, että se heppu nauraa yksikseen,
ja sit sä kuuntelet sitä, kun se nauraa. Tai sitten niin kuin kuselan naurava kulkuri, kun sä vaan kuulet, kun se nauraa. Kun sä tiedät, että nyt se vaan niin kuin nauraa. Mutta jos kaksi ihmistä nauraa kahdestaan, ja sitten siihen tulee kolmas, niin se ei välttämättä sitten oikeasti kyllä naurata, eikä silloin se nauru tartu sillä tavalla. Mutta siellä on joku. Joku täällä jossakin. Sellainen, että kuullaan naurua, niin kyllä se stimuloi sieltä ja pistää meidätkin nauramaan. Tässä on varmaan tosi paljon eroja, että varmaan sitä just siitä, niin kuin Tari just niin kuin silloin kuteltiin, niin tätä puhuin, että ihmiset on erilaisia. Että itselle jos esimerkiksi just tämä niin metros nauraminen, niin jos se näkee niin kuin tavallaan jostain YouTubesta, niin saattaa naurattaa eri tavalla kuin se, että jos itse istuu metrossa, yhtäkkiä joku alkaa nauramaan yksinään huolona. Niin ehkä siinä on, niin kuin, ehkä se on, niin kuin, se on ihan eri tilanne, ja samaten just toi hyvä esimerkki, Laura, toi narva kulkuri, mutta sehän on komedia. Me tiedetään, että se on, ja että me ei tarvitse huolestua nyt niin kuin, sen Vesa-Matti Loirin niin kuin, mielenterveydestä, vaan se on niin kuin, tehty tuommoiseksi, ja kyllä siinkin naurattaa, siis ei pelkästään se nauru, vaan ne sanat. Mahtavat ne sanat, niin kuin se maneerinen laulutyyli ja kaikki nämä, mutta et siis, kyllä toinen on hyvä pointti, että kyllä mä olen samaa mieltä noista, mutta et itse tosiaan niin olen sitä mieltä edelleen, että jos mä en tiedä, mille naurataan, niin nauru itsessään ei naurata mua, tai se ei saa mua mukaan. Kyllä mä uskallan väittää, niin kuin, tässä, niin kuin nyt, kun olen saavuttunut kuitenkin tämmöisen herkän 25 vuoden iän, niin sen verran elämänkokemusta, niin huomaa, että nauroitte, ja nauroitte. Näin helppoa se. Mutta siis, mut joo, siis kyllä mun joku niin lähde sinne naurulla pitää löytyä. Sen mä oon huomannut. Joo, no, aivan. Jaha. Meille tuli taas kaveri. Taas kehiin. Toi on kyllä niin ihanan naurattava koira kyllä. Tää muuttui nyt koiravideoksi tää meidän YouTube. Onko sulla hänellekin noit kuulokkeet? Joo. Täällä on niin isot korvat. Tää on siis kauhean isot kuulokkeet. Okei. Mut joo. Tässä oli kyllä aika hyvä pläjäys tätä, että mille me nauretaan ja mikä stimuloi meitä nauramaan. Niin, eiköhän tähän ole aika hyvä lopettaa. Ja kiitos Rami sulle, että sä tulit, koska sä tuot niin hyviä argumentteja sieltä nimenomaan tämän naurun taustalta ja huumorista, että mitkä asiat tosissaan meihin vaikuttaa, että me nauretaan. Ja tämä huumoripuoli on kyllä yksi tärkeä osa sitä naurua, että kyllähän kaikki ihmiset eivät tarvitse huumoria, mutta jotkut tarvitsevat. Joo, ja näin se varmasti on. Ja kiitos tosiaan vielä, kun pyysitte. Ja tämmöisessä keskustelussa oppii aina itsekin tosi paljon. Että nämä on niin monimutkaisia kuitenkin tämmöiset naurukin on niin monimutkainen niin kuin psykologinen ja kulttuurinen ilmiö. Että siitä oppii aina uutta ja uusia näkökulmia. Ja, no, tänäänkin uskon, että opin taas teidän ansiostani uutta ajateltavaa tästä aiheesta. Mahtavaa. Mitäs, ootko sä kerennyt lukea kirjan, missä sinäkin olet mukana? Siis sanotaan näin, että pinnallisesti. Että tässä on niin paljon just, ja kiitos tosiaan siitä kirjasta, ja toinen toi, ja siis pinnallisesti, että mulla on nytkin niin kuin itsellä koko ajan niin kuin tällä hetkelläkin pelkästään 3 kirjaa tekeillä ja useampia artikkeleja, että tavallaan tuommoinen niin kuin suurissa ajasta, kun mä pystyn käyttämään lukemiseen, niin menee suoraan työhön. Mutta olen siis, silloin kun se tuli, niin kyllä mä sen lukasin läpi, että en niin kuin sen syvällisellä ajatuksella, mutta niin kuin tosiaan, mitä kaikkea sieltä löytyykään. Siellä on tosi mielenkiintoista tavaraa, ja voi suositella kirjaa kaikille katsojille varauksetta. Mahtavaa, kiitos! No, mutta hei, tämä oli tässä. Minä kiitän teitä molempia. Ja tämä olikin nyt sitten meidän viimeinen tähtivieras haastattelu. Sinä sait nyt sitten, Rami, päättää tämän meidän aamukahvivieras. Arjan.
ajan jo. Tämä oli ilo ja kunnia. Mutta kiitoksia kaikille seuraajille ja seuraavassa videossa ensi viikolla taas tulee uutta. No niin.